se tuntuu, että ei olla kaukana. Kyllä tämä pitää vaan kokeilla. Työnnä tuottaa. Odot vähän saveen, mutta koita työntää vaikka laukuun. No kun mä oisin kattonut. Kato vaan, että onko täältä. Eikä tuohon hokkaista tonne ylös. Jumalan kautta ei ole jotain kattaa. Joku oikopolkukin, mutta katos, käveles vähän eellä, ettei siinä olisi ihan pehmiä. Meneekö se pehmeeksi? Onko tässä joku monttu? Jotain puita tää. Jotain puita.